Olen Sirkku Lähdesmäki. Tämä alustus liittyy kasvatus- ja yhteiskuntafilosofian opintojaksolle, mutta sen voi katsoa myös itsenäisenä kokonaisuutena. Kerron tässä osiossa John Deweyn progressiivisen pedagogiikan ja ilmiölähtöisen oppimisen ilmeisistä yhteyksistä. Olen tutkinut aihetta väitöskirjassani ja tehnyt siitä havaintoja, että ilmiölähtöisen oppimisen juuret ovat syvällä John Deweyn progressiivisessa pedagogiikassa. Tutkimuksessani päädyin hyvinkin perusteellisesti tutkimaan, mitä John Dewey on todennut eheyttävästä tieteenalat integroivasta oppimisesta, oppilaslähtöisyydestä, oppilaan aktiivisuudesta ja opettajan merkityksestä oppimisprosessin ohjaajana. Ja näitä kaikkia asioita tutkiessani niin päädyin siihen, että olemme tässä ilmiölähtöisessä oppimisessa, joka on kyllä varsin suomalainen keksintö, nostaneet päivän valoon monia todella arvokkaita ajatuksia, kasvatusfilosofian keskeisiä ajatuksia 100 vuoden takaa. Ja nimenomaan tämän John Deweyn ajatuksen tästä, että lapsi on aurinko, jota kasvatuksen välikappaleet kiertävät. Eli lapsi ja oppilas on koko oppimistapahtuman aurinko. Ja kaikki ne menetelmät ja muodot ja tehtävät ja rakenteet ja oppimisympäristöt ja opettajan toimet niin palvelee lasta tässä oppimisprosessissa. Palaan vielä näihin lähtökohtiin, joita esittelin toisessa alustuksessa, niin että kuinka meidän pitää tiedettä tehdessämme tunnistaa ne tieteen filosofiset lähtökohdat, johon me rakennamme sen oman tieteellisen tutkimuksemme. Ja esittelen tässäkin sitä kuviota, jossa käy ilmi, miten oman tutkimukseni tieteen filosofiset lähtökohdat rakentuvat. Ja olenkin avannut näitä monia näkökulmia jo, mutta nyt tässä esityksessä keskityn tuohon punaiseen palluraan ja siihen, miten John Deweyn pragmaattinen pedagogiikka ja hänen niin tieteen filosofiset näkökulmansa ovat rakentaneet sitä perustaa, jolla minä perustelen, mitä ilmiölähtöinen oppiminen on. No, pragmatismihan on tieteen filosofian suuntaus, joka sai tulta alleen tuolla 1800-luvun loppupuolella, ja siihen on vaikuttanut taas kerran myös eri tieteenalan edustajat. John Dewey on rakentanut omaa ymmärrystään myös hyödyntäen Charles Pearson ja William Jamesin näkökulmia taas kertaalleen omaa ajatteluaan kehittäessään. Mutta John Deweystahan sanotaan, että hän oli myös naturalisti ja hänen ajattelussaan näyttäytyy myös Darwinin kasvatusfilosofia tai filosofian tuntemus, tieteen filosofian tuntemus vahvasti. Mutta Deweyhan näki tieteen ja myös kasvatuksen välinearvon, eli itsessään se tieto ei ole se arvo itsessään, vaan tekeminen, toiminnallisuus, se aktiivinen prosessi, mitä tapahtuu, ja kokemukset ja niiden prosessointi on tärkeää siinä tiedon muodostuksen prosessissa. Ja kokemuksien jäsentäminen ja niiden tutkiminen yhdessä ja siinä omassa elämän kokemuksessaan ja niistä omista elämän kokemuksista lähtien, ne muodostuvat sitten vähitellen tiedoksi, joka voi muuttua sitten tietämiseksi. Ja no, hänen ajattelunsa taustalta löytyy muun muassa tosiaan kemisti Charles Pearson realismista ja loogista ajattelua ja tämmöistä, myös tämmöistä husserilaista fenomenologiaa. Ja sitten toisaalta William James, joka oli psykologi, niin hän on kirjoittanut teoksia ja vaikuttanut suuresti sitten Deweyn ajatteluun siitä nimenomaan, että miten lapsen kasvatuksen täytyy tapahtua niiden ikäkaudelle ominaisten vaiheiden tunnistamisen kautta. William James puhuu toiminnan tarpeesta sielunelämän ikäkausien mukaisesti,
Hän korosti sosiaalisuuden merkitystä ja sitä, kuinka toiminnan suunnan määrääminen on tärkeää ja sen täytyy tapahtua sieltä itsestä käsin. Ja kuinka tärkeää filosofiassa on käytännön ensisijaisuus, eli tämähän me nähdään Dewin ajattelussa. Myös aistien ja älyn ja käyttäytymisen merkitys ja kaikkien niiden tunnistaminen koko kasvun prosessissa ja tiedonmuodostuksen prosessissa. No, Dewia on luonnehdittu sekä naturalistiksi että antidualismin edustajaksi, jossa siis tosiasioiden ja arvojen välillä tehdään tutkailua, mutta ennen kaikkea tällaisena pragmaatikkona, eli kokemuksellisen ja toiminnallisen oppimisen isänä. Ja hänhän on erityisen vahvasti tuonut tämän näkemyksen koulusta demokraattisen yhteiskunnan toteuttajana. Mutta pragmatismi tuli todellakin siihen järkeä korostavan tieteen filosofian valta-asemaa murtamaan. Ja näitä vastavoimia tieteessä tarvitaan. Meidän teoriat ja paradigmathan ei kehittyisi eikä murtuisikaan, jos ei niitä mikään heiluttaisi. Learning by doing. Deweyhan rakensi ja hahmotteli tämän oppimisprosessin ikään kuin näin, niin kuin olen tähän kuvion koonnut. Eli että lähtökohtana on aina se konkreettinen, aito elämäntilanne, jonka tulisi nousta nimenomaan sieltä oppijan kokemusmaailmasta ja olla erittäin lähellä sitä, siis ihan elämästä itsestään kohota sen konkreettisen elämäntilanne. Se on lähtökohta. Ja siitä tekee kokija, se oppija havaintoja. Ja hän ikään kuin rakentaa siitä ongelmia. Tämä ei ole edes mikään sellainen mitenkään tekninen prosessi, vaan se parhaimmillaan syntyy elämästä itsestään, että oppijalla herää kysymyksiä siitä, että miten tämä tapahtuu tai miksi on jokin vaikka tuuli, mitä tuuli on. Tai, ja se ongelma herättää sen ajattelun. Ja nyt tässä Dewin ajattelussahan on hirveän olennaista se oppijan tarpeet ja toiveet ja halut. Ja ennen kaikkea se, että se tarve oppimiselle herää. Ja se ei voi herätä, ellei se oppija koe yhteyttä siihen opittavan asiaan, eli elämään itseensä. No sitten nämä havainnot ja ongelmat, jotka ajattelua herättää, niin ne johtaa tietyllä tavalla sitten siihen, että aletaan pohtimaan, että voisiko se olla näin ja näin. Eli no, hypoteesiin. Tässä nyt nähdään vähän tämän tieteellisen ajattelun kuvaa. Ja sitten niin sekä niitä kokemuksia lähdetään kokoamaan, niiden perusteella lähdetään sitä tietoa ikään kuin jäsentämään. Ja sitten kootaan tietenkin tietoa ihan siitä arkielämästä, ihan kokemuksen kautta, miten minä tämän asian tutkimuksen kautta nyt sain lisää tietoa. Ja miten mä voin hyödyntää näitä kokemuksia, jotta mä alan ymmärtää tätä asiaa paremmin. Ja sitten tätä sovelletaan, eli sitä asian kanssa puhastellaan ja touhutaan, että saadaan mahdollisimman paljon kokemuksia ja mahdollisimman paljon ymmärrystä. Ja sitten näitä kokemuksia ja saavutuksia tarkastellaan ja arvioidaan, eli se on sellaista luonnollista prosessia. Niin kuin voitte vaikka ajatella, kuinka lapsi lähtee sadepäivän jälkeen tutkimaan näitä virtaavia puroja ja ihmettelemään, että voisiko tuota virran suuntaa kääntää, ja sitten lähtee rakentamaan patoja ja sitten sen risupadot murtuu, ne ei toimikaan ja se miettii, että miksiköhän tämä ei toimi ja se tekee toisenlaisen padon ja taaskaan ne ei toimi tai se virta ei käänny. Eli se koko ajan keksii ja miettii lisää ja se kokemus, mitä hän koko ajan saa, ne onnistumiset ja epäonnistumiset johtaa sen kokeilemaan jotain muuta ja parhaimmillaan hän todellakin löytää ratkaisun ja saa sitten sen virran muutettua sen suunnan ja tehtyä riittävän kestävän, ei nyt välttämättä padonkaan, vaan sellaisen keinon, jolla saa sen virran suunnan muutettua. Ja se kaikki tapahtuu tämmöisessä kokemusten ja omien havaintojen ja saavutusten tarkkailun prosessissa ja mielellään todellakin vielä yhteistyössä muiden kanssa. Eli se jatkuva yhteisen tiedon rakentaminen, yhteiset havainnot ja hioutuminen yhdessä niin on tosi tärkeä Dewin ajattelussa. Ja siitä syntyy aina uusia kokemuksia, jotka taas vaikuttaa niihin olemassa oleviin kokemuksiin. Ja taas siihen konkreettiseen elämäntilanteeseen, mitä me kohdataan, niin tämä keha on ikään kuin monisuuntainen. Ja se ei ole sellainen asteittain etenevä. Tässä nyt voidaan tunnistaa taas se hermeneuttinen
kehä, että eihän hermeneuttinen tutkimusotekaan ikään kuin kulje sellaisena askeleita etenemä prosessina, vaan se on semmoinen kehä. Ja jos ajatellaan, että se kehä kulkee aina sen saadun tiedon valossa, me muodostetaan uutta, mutta me samaan aikaan tutkaillaan myös aina niitä aiempia vaiheita uuden tiedon valossa, ja se aina rakentuu ja kehittyy edelleen. Ja me voidaan palata aiempiinkin vaiheeseen ja havaita, että no nyt mä vasta ymmärrän, miten tämä pitää tehdä, kun mä kaikki nämä asiat on tehnyt. Ja näin tapahtuu siinä Dewin ajatuksessa oppimisestakin. Et se on tämmöinen niin kuin jatkuva prosessi. Ja hänellähän olikin tämä jatkuvuuden periaate keskeinen käsite. Eli se lapsen elämän kokemukset jatkuvasti kertautuu ja ne muodostaa aina uutta tietoa. Ne kokemukset aina jalostuu. Ja ne kaikki on yhtä sitä elämän kokemusten virtaa, katkeamatonta virtaa, jota ei voi pirstaloida tai palotella yksittäisiksi osaksi. Ja kaikki kokemukset ja tieto vaikuttaa kaiken tiedon muodostumiseen. Aidossa elämässähän me eletään tieteen alojen ikään kuin integraatiossa luonnollisesti. Ja Dewilla on nämä viisi keskeistä käsitettä alla, eli se kokemus ja toiminta on oppimisessa aivan olennaista. Se on väline sen tiedon kehittymiseen. Se on itsessään arvo. Ja aktiivinen oppijan oma toiminta ja aktiivinen oppijan oma kokemus. Sitten tiedon ykseys, eli että kaikki tieto on lopulta kiinni ja yhteydessä ja sidoksissa toiseensa. Ja näin ollen tieteen ala tulee eheyttää siinä oppimistilanteita rakennettaessa. Ja sitten ne lapsen luonnolliset perustarpeet pitää olla lähtökohtana ja ne tulee tunnistaa ikävaiheittain. Ja opettajan tulee olla herkkä kuulemaan niitä. Ja Dewi myös on todennut, että opettaja ei voi oppia tuntemaan oppilaitensa perustarpeita, eikä niinku niitä todellisia tarpeita ja haluja ja toiveita, ellei hän näe oppilaitensa toimivan aktiivisesti toistensa kanssa sosiaalisessa vuorovaikutuksessa tehden ja tutkien. Siellä hän oppii tuntemaan oppilaansa. No sitten tämähän johtaa tietenkin tähän oppilaskeskeiseen ajatteluun, eli se oppilas on siellä keskiössä, eli kasvatuksen välikappaleet kiertää aurinkoa. Ja oppimisen niin kuin perusasetelma on aktiivinen oppilaslähtöinen asetelmassa oppijan kokija ja toimija ja tiedon rakentaja. Ja sitten tämä pienoisyhteiskunta, koulu on demokraattinen pienoisyhteiskunta, eli oppilas oppii siellä koulussa yhteiselämän pelisäännöt. Niin kaikilla tapaa Dewihan puhui tosi kauniistikin siitä, kuinka oppilaat niin kuin siinä niissä oppimistilanteissa hioutuvat toisiaan vasten, myös näkevät niitä itsessä olevia piirteitä, jotka eivät toimi tai jotka ikään kuin haastavat jatkuvasti sitä toimintaa muiden kanssa. Ja opettajan tässä koko ajan auttamassa ja tukemassa, luomassa sitä turvallista oppimisympäristöä, missä oppilaan taidot jatkuvasti kehittyvät. Siis myös nämä sielulliset taidot ja niin kuin sosiaaliset taidot, kuten myös sitten nämä tiedolliset ja taidolliset taidot. Ja ilmiölähtöinen oppiminen ihan lyhyesti sanottuna, mä oon luonut se tämmöisen kuvion, eli sen olen ikään kuin jakanut kuuteen osa-alueeseen tutkimuskirjallisuuden perusteella. Nämä löytyy sieltä ihan muun muassa Silander on näitä paljon avannut, eli ilmiölähtöinen oppiminen perustuu näihin kuuteen elementtiin, jotka eivät siis ole toisistaan irrallaan, vaan ikään kuin voitaisiin ajatella, että tämä on kuin kameran linssi, joka sitten sulautuu ja aukeaa. Kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta sen tulee perustaa opetussuunnitelman tavoitteisiin ja siis kasvatusajattelun opetussuunnitelmasta siitä, että me kasvatetaan kestävän elämäntavan omaavia tulevaisuuden kansalaisia, jotka omaavat laajalaisen osaamisen taidot. Ja te näitä en nyt tässä lähde avaamaan tarkemmin, ne löytyy sitten opetussuunnitelmassa, onkin teille tuttuja, mutta että lähtökohta kaikessa tulee olla ne opetussuunnitelman tieteenalan tieteen alojen oppimistavoitteet ja sitten tieteen alojen sisällöt, jotka sulautetaan yhteen ja arviointi läpinäkyvänä kaikkiallisena prosessina niin, että oppilas on sen arvioinnin toteuttaja itsekin ja se on avointa ja läpäisee sen koko oppimisprosessin. Ja sitten se on systeemistä, se oppimisprosessi on itsessään systeeminen, eli oppiminen on ikään kuin kerroksellista, eli ne kaikki siihen ilmiölähtöiseen oppimiskokonaisuuteen kuuluvat oppimistehtävät muodostavat sen oppimisprosessin kerrokset, ja ne liittyvät kaikki siihen, mitä loppujen lopuksi sitä ilmiöstä halutaan oppia ja voidaankaan oppia.
ja tietenkään kaikkea me emme edes tiedä siinä vaiheessa, kun me lähdetään siihen prosessiin, että mitä kaikkea tästä seuraakaan, mutta että siellä on erilaisia tehtäviä, jotka rakentaa ikään kuin sitä kokonaisuutta ja muodostaa siitä ikään kuin semmoisia kerroksia, ne vaikuttaa toisiinsa ne prosessit. Ja sitten oppija on aina silloin se oppimisen omistajuus, hän on siellä se keskeinen toimija ja hänen luovuus ja reflektiivisyys on aktiivisesti käytössä siinä. Että ne on niin kuin tunnistettu tärkeinä ominaisuuksina. Oppilaan kiinnostuksilla ja tavoitteilla on suuri merkitys ja ne on lähtökohtia. Oppilas voi toimia eri perspektiivistä käsin, olla itsekin asiantuntija, voi olla oppijan roolissa, voi olla ryhmän opettajan roolissa, monenlaisissa roolissa. Ja sitten tässä koko prosessissa, joka tapahtuu, niin se kaikki tieto, se, niin kuin tavallaan se proseduaalinen tieto muuttuu teoreettiseksi, eli tieto kokemuksen kautta muuttuu vähitellen tietämiseksi. Ja oppimisympäristöt on monipuolisia ja opettajatkin toimii yhteistyössä tässä myös oppilaiden kanssa. Ja oppilaat pääsee osalliseksi siitä suunnitteluprosessista. Sitten se on oppimismenetelmä perustaista, eli ilmiölähtöisen oppimisen alle tai siinä ilmiölähtöisen oppiminen sisällä voidaan soveltaa todella monia tämmöisiä aktiivisia, tuttuja ja tunnettuja oppimismenetelmiä, kuten nyt vaikka tutkiva oppiminen tai integratiivinen oppiminen, autenttinen oppiminen, yhteistoiminnan oppiminen ja niin edespäin. Niitä voi soveltaa siellä itse ilmiölähtöisyyden sisällä ja tavallaan tämä on vähän laajempi käsite kuin yksittäinen oppimismenetelmä. Ja myös oppilaat voi sitten, kun he ovat oppineet erilaisia oppimismenetelmiä, jotka palvelee hyvin heidän oppimistaan, niin lähtee valitsemaan itselleen sopivia tapoja ilmiölähtöisen oppimisen sisällä. Sitten se on hyvin kontekstuaalista, kontekstiin sidottua, eli todellakin sillä on merkitystä, missä oppiminen tapahtuu. Ja ihan voidaan ajatella siitäkin näkökulmasta, että sen ryhmän ja sen maantieteellisen sijainnin, koulun, kaiken sen huomioiminen on tärkeää siinä kontekstissa. Eli se lähtee jo siitä, että me tunnistetaan, keiden kanssa opitaan ja millaisia oppimistaitoja sillä ryhmällä on, mutta sitten myös se itse konteksti, eli mitä siinä tapahtuu juuri nyt ja mitkä on ne tosielämän ilmiöt ja tilanteet, jotka siellä sitten kiinnostaa. Ja sitten, että tuotoksilla on yhteys siihen tosielämään, eli se liittyy myös tuohon autenttisuuteen, eli tehdään niin ihan oikeita juttuja, jotka niin oppilaat kokee merkitykselliseksi ja että todellakin hyödynnetään tieteen aloille ominaisia oppimistilanteita. Sitten holistisuus, eli tarkastellaan asioita tavallaan tämmöisestä 360 perspektiivistä käsin, eli laaja perspektiivi maailmaan, holistinen näkökulma. Me nähdään, että kaikki on sulautuneita yhteen, eikä me pyritä pilkkomaan niitä eri tieteenalojen niin kuin oppitunneille jotenkin. Eli me niin kuin tehdään eheytettyä opetusta kirjaimellisesti ja poimitaan nimenomaan sieltä aidosta kokonaisesta elämästä niitä ilmiöitä, joita halutaan tutkia. Ja sitten se on hyvin autenttista, eli tehtävän annot on autenttisia, ne liittyvät oppilaiden elämään ja kokemuspiiriin, ja niillä on merkitystä. Eli se on jotakin sellaista, johon heti niinku tuntee vetoa, koska sillä on merkitys. Siihen herää se tarve siihen oppimiseen. Duihan puhuu paljon tästä tarpeen herättämisen merkityksestä. Sitten me hyödynnetään asiantuntijaverkostoita, yhteistyöverkostoja, toimitaan, koulu ei ole oma, vaikka se on oma instituutio, niin me niin kuin nähdään, että koulun seinät ikään kuin kaatuu ja me ollaan osa sitä yhteiskuntaa, niin sitä omaa paikallista yhteisöä, toki ihan kouluyhteisöäkin, että me tehdään vuorovaikutusta myös koulun kaikkien toimijoiden kanssa, mutta sitten koulun ulkopuolisissa yhteyksissä ja me niin kuin eletään siinä yhteiskunnassa ja parhaimmillaan oppilas kokee olevansa osa koko sitä yhteiskuntaa ja oppii yhteisönsä jäseneksi. Ja nyt jos me katsotaan sitten vähän näitä DUIn keskeisiä käsitteitä, niin erityisen keskeistähän on juuri tämä toiminnallisuus ja käsitys siitä, että koulu on tämmöinen pienoisyhteiskunta. Tiedon ykseys, eli tämä holistisuus ja näkökulma siitä, että tietoa ei voi pirstaloida, vaan siitä muodostuu ihmiselle väistämättä, ihminen muodostaa tiedosta kokonaisuuksia. Se ikään kuin rakentaa sitä kaikkien kokemustensa virrassa. Sitä alati kasvavaa ymmärrystä maailmasta. Omat kokemukset on keskeinen startti kaikelle ja niiden tulee olla aina sen oppimisen lähtökohta. Ja sitten se yhteys arkielämään, tiedon merkitys arjessa, mistä DUI puhui, lapsen kokemusmaailma ja situaatiot,
Duihan puhuu näistä situaatiosta niin, että situaatio voi olla mikä tahansa ikään kuin oppimistilanne tai oppimisen välinekin, jota käytetään. Eli miten ikinä oppia ikään kuin, mikä on niin kuin Dewey kuvaa situaatiolla tavoitteelliselle oppimiselle välttämätöntä toiminnallista tilaa, joka synnyttää vuorovaikutuksen suhteessa kokemukseen. Eli hänkin tunsi tämän situaation käsitteen. Lavi ja Wenger on myöhemmin puhunut tämmöisestä situationaalisesta oppimisesta, että kuinka merkityksellistä on, että oppiminen tapahtuu siinä aidossa situaatiossa. Ja tämmöistä vähän niin kuin työkouluperiaatetta Suomessa on erityisesti ammattikoulupuolella jo pitkään ollut, mutta Duville se oli sellainen luonnollinen ajatus siitä oppimisesta. No toki tämä toiminnan suuntaminen tavoitteeseen löytyy sieltä Dewin ajattelusta ihan keskeisenä, eli sieltä, että se toiminta ei voi olla suuntaamatonta, eikä se voi olla tavoitteetonta. Ja meillä se on erittäin keskeistä tässä opetussuunnitelmassa, tavoitteisuus. Sitten jatkuva kasvu. Eli me ollaan myös laaja-alaisen osaamisen taitojen kautta, me pyritään siihen, että me kasvatetaan jatkuvasti oppijassa ikään kuin rinnakkain monia ominaisuuksia, ei vain niitä tiedollisia, vaan että heistä tulee niin kuin monella tapaa itsestään huolehtivia, monitaitoisia, monilukutaitoisia, ajattelutaitoisia, TVT-taitoisia ja terveet elämätaidot omaavia ja kaikki nämä laaja-alaisen osaamisen taidot, niin ne on jatkuva prosessi, osa sitä kasvatusta. Sitten se tosiaan, mistä mainitsinkin, tämä jatkuvuuden periaate, mielikuvitus, käsillä tekeminen, aistit, kaikki nämä on keskeisiä. Korostin näitä erityisen tärkeitä, että mitä pienemmästä lapsesta ja oppijasta on kysymys, sitä enemmän ja läheisemmin meidän pitäisi tarkastella sitä mielikuvituksen kautta sitä maailmaa, antaa hänen mielikuvituksen kautta ikään kuin kiinnittyä, tunteiden herätä ja näin ollen siihen oppimiseen syntyy niin kuin väistämättä se tarve oppijalle, kun hän on kaikilla aisteilla mukana. Ja sitten hän puhuu näistä oppijan haluista, tarpeista, tavoitteista, desires, needs and goals. Että ne on aivan keskeisiä, jolloin siis se oppilaskeskeisyys korostuu ja aktiivinen oppiminen kaikessa. Sekä tämä sosiaalisuus ja vuorovaikutus, että sitä kautta ihminen hioituu. Näitä oikeastaan onkin tässä tuonut nyt esiin monella tapaa. Mutta tämä vielä tämä vapausmuotoilla materiaalia, mikä on hirveän tärkeä näkökulma myös ilmiölähtöisyydessä. Että sitten kun se oppiminen ja aitoa tehtävänanto on laadittu, niin oppija on se, joka voi sitten vaikuttaa siihen, että miten hän ikään kuin sitten lähtee tutkimaan yhdessä sen ryhmänsä kanssa tätä asiaa. He voi vaikuttaa siihen ikään kuin sen oppimistehtävän muotoiluun. Ja tämä vapausmuotoilla materiaali on musta hieno käsite sille juuri, että oppilaalla on sitten se vaikutusmahdollisuus, että hän todellakin suuntaa sitten sitä omien mielenkiintojen ja sitten niiden kysymyksiä ongelmien kautta. Ja totta kai niin, että huomioidaan ne kehitysvaiheet. Tämähän on ihan keskeistä toki Dewin ajattelussa. Mutta muun muassa näin nyt me nähdään, kuinka lujasti meillä on yhdessä tämä ilmiölähtöisyys ja Dewin progressiivinen pedagogiikka tässä koko kokonaisuudessa. Me voidaan tosiaan niin kuin saattaa kasvamaan, niin kuin Juho Ahollohan puhuu tästä kasvamaan saattamisesta niin kauniisti. Eli me ohjataan kasvatuksella ihmistä eteenpäin, mutta me nimenomaan heidän yksilön olemassa olevien mahdollisuuksien ihmeelliselle löytökoretkelle tarjoamalla heille turvallisen kasvuympäristön, jossa on aivan jatkuvasti mahdollisimman paljon syötteitä ja virikkeitä sille kasvulle. Eli tämä on niin kuin me ollaan todella palvelustehtävässä ja opettajalla on tärkeä rooli siinä kasvamaan saattamisessa. Sillä on sinänsä ihan valtava arvo, miten me sitä kasvatusta toteutetaan. Et tunnistetaanko me se oppijan ainutlaatuinen olemus ja se, että annetaan tilaa sille, että hän kasvaa täyteen mittaansa. Että hänessä on jo ne kaikki piirteet ja idut. Me annetaan vaan valtavasti tilaa, turvallinen tila niiden kasvaa esiin ja kukoistaa. Eli kasvamaan saattamassa ilmiölähtöisesti ja Dewin progressiivisen pedagogiikan lähtökohdista. Kiitos tästä hetkestä kanssani.